kirjailijakierto Pohjois-Savossa parin päivän ajan ja torstai-iltana ollaan tässä Varkauden klubin verannalla ja tässä kahvia nauttimassa samalla kirjailija Jouni Tossavainen. Sinä olet ihan Savon miehiä, näin minä tuossa kuulin. Ja savolaisasioihin liittyy tämä sinun uutuusromaani, eli Taistelevat metsot. Sehän liittyy tuonne Kuopion seutuun ja Haminalahden kartano. Eli mitenkä pitkä matka nyt se Kuopion torilta, kun se on mitattu sinne Haminalahden kartanolle? 15 puhuttiin silloin 1800-luvulla, joo. Mikä sinut sai tekemään tämmöisen kirjan kuin Taistelevat metsät? Eli siinä kuvataan sitten Ferdinand von Wrightin elämää. Ja hän on yksi näistä kolmesta taiteilijaveljeksistä. Ja on sanottu, että hän oli näistä veljeksistä lahjakkain taiteilijana. Minä satuin siihen samaan maisemaan niin kuin kesämökkiläisenä. 4 kilometriä Haminalahden kartanosta semmoinen pieni vuoriperän saari. Ja sitten rupesin ihmettelemään sitä maisemaa ja sitten sen Haminan vuori, mistä on maalattu tämmöinen maalaus, kun näkyy olla Haminalahdelta vuodelta 1953, niin se vuori näkyy, kun mä istun saunan terassilla. Se näkyy se vuori siinä. Ja siinä meni niin kuin aikansa, kun istuin sen saunan terassilla löylyjen jälkeen, niin kuin tajusin, että sieltä se on maalattu se vyö. Ja se kiinnitti niin kuin sitten entistä enemmän siihen tavallaan maisema ja tarina, että miten tämmöinen on ollut mahdollista 1800-luvulla, että tämmöiset kouluttamattomat veljekset pystyy maalaamaan tämmöisiä vielä kuuluisimmin maalaista ja taistelevat metsot sitten 1886. Miten se on mahdollista, että ne Ateneumissa ne työt esillä ja tuossa ne on niin kuin tehty. Sitten siitä pohdinnasta se sitten lähti liikkeelle. Mitenkä paljon sinun piti tehdä taustatyötä ja mitenkä mittava tai kirjan prosessointi oli ennen kuin se nyt sitten on tuossa kansien välissä? No, niitähän on ruotsiksi julkaistu 7-osainen tämmöinen taiteilijamiesten Dagböcker. Se on se perusmateriaali on siellä, niin sinne tämä romaani suurimmalta osaltaan perustuu. Mutta sitten Ateneumista löytyy taiteilijakirjeitä. Ja kansallisarkistosta löytyy lisää näiden veljesten ja heidän sukulaisten kirjeenvaihto. Että se on se perusmateriaali dokumenttipohja siinä. Nyt kirjallisuusillassa, kun kerrot tästä kirjasta, sen jossain oikein käsityksestä, että tämä kirja kertoo oikeastaan yhdestä päivästä. Elikkä siinä kerrotaan päivän tapahtumia, tietenkään tervetä kertomaan, että mitä kaikkea, mutta mikä sai sinut tekemään tämän tyyppisen teoksen? Yhden päivän romaani. Se on 31. heinäkuuta 1824. Ja siihen tuli niin kuin no Feinin kuolinpäivä, joka on 31.7.1806. Sillä perusteella mä valihin sen päivän. Ja sitten 1824. Eli 2 vuotta ennen kuin tämä Taistelevat metsät -maalaus valmistui. Itse asiassa tämän päivän aikana se valmistelee sitä, että minkälainen siitä taulusta pitäisi tulla. Ja se 24 on myös se, että silloin Fenn oli 62-vuotias, niin kuin minäkin olin 62-vuotias. Ja tosiaan tuossa käytiin keskustelua, siinä yleisen joukosta tuli myös on käynyt termiä Savon kieli. Savon murteistahan me puhutaan täällä Savossa, mutta miten tämä tämmöinen termi tosiaan kuin Savon kieli, onko se joskus aikana ollut ihan sanotaan tämmöinen yleinen nimike? No silloin just 1800-luvulla, kun käytiin tätä murretaistelua, että kummanko länsimurteiden vai itämurteiden pohjalta rakennetaan tämä virallinen tämäkin kieli, mitä me nyt puhutaan, mitä meille koulussa on opetettu ja opetetaan jatkossakin. Ja sehän päätyi sitten tämmöiseen länsimurteiden voittoon, itämurteiden osittaiseen tappioon. Niin tässä ajassa, jossa tasapäästäminen tapahtuu lähinnä niin kuin englanninkielen kautta enemmänkin kuin virallisen suomenkielen kautta, niin murteet on musta niin arvokkaita asioita säilytettäväksi joka puolella Suomea ja kaikissa maailman maissa, että pitää puhua kielestä,
että sitä ei pidetä vain jollakin semmoisena murtaina niin kuin hävitettävänä sivuseikkana. Niin vielä Haminanlahden kartano tosiaan tapahtumapaikkana siinä, ja monelle ehkä Haminanlahden kartano on ollut semmoinen, sanotaan, arvoituksellinen paikka, eli että minkälaista elämää siellä oikein on vietetty. Mutta sinun kirja nyt sitten kertoo tiettyjä asioita. Onko se nyt sitten fiktiota vai oletko löytänyt sitten jostakin dokumenteista, että tämmöistä siellä tosiaan on ollut? No tähän aatelissuvuistahan on tänä vuonna ilmestymässä ihan myös uusi kirja. Samoin kuin kartanon elämästä on jonkun verran tietoa. Mutta varmaankin ne ensinnäkin savolaisilla tai Kuopion söötulaisilla, niin tämä Haminanlahden kartanon elämä on pysynyt hyvin salaperäisenä, sitä ei ole avattu. Nämä ihmiset, jotka sen omistavat, ei ole halunnut sitä sillä tavalla avata. Niin kuin monia muita kartanoita Etelä-Suomessa on yleisönkin käytettävissä. Mutta virallisestihan siis Savossa ei ollut itse asiassa kuin yksi säterikartano Runnilla Iisalmessa. Eli tätä hovinkin kartanoa alettiin vaan kutsua kartanoksi. Että mun käsittääkseni se oli hyvin semmoista niin kuin maa-aateliston elämää, joka poikkesi niin kuin tämmöisestä eteläsuomalaisten hovien elämästä. Se oli enemmän tämmöistä niin kuin maahan ja metsään sidottua. Ja sitten vielä brittien kohdalla niin metsästykseen. Että brittien isä oli hirveän innokas majuri, armeijan käynyt, hirveän innokas metsästäjä ja pojat tonki niin kuin mäyrät myös Haminanlahden metsiä ja luontoa, mihin perustui tämä heidän taitonsa, miksi he pystyivät niin hyviä lintumaalauksia ja luontomaalauksia tekemään tähän lapsuuden ja nuoruuden kokemukseen. Se oli niin kuin niiden pääomaa, jota ei voitu saada mistään muualta. Ei, Keski-Euroopassa maalattiin paljon hienompia maalauksia, mutta mä veljekset pystyi tekemään oman luontonsa pohjalta täysin ainutlaatuisia teoksia. Tämä on sinun 25. kirja, joka on niin sanotusti polttelo, että nyt pitäisi saada tekkeihin, eli teon alle jotakin uutta. Onko tulossa mitään? Mulla on 5-vuotista apurahaa vielä yksi vuosi jäljellä, että sehän velvoittaa töihin. Teidän veronmaksajien rahoillahan minä sitä teen. Kyllähän se on aikamoinen häppöilys, jos ei mitään tekisi, makailisi vaan sängyn pohjalla. Luen tästä mun kokoelmasta paperi, Lalivit, joka ilmestyi huhtikuun lopussa. Tässä on niinku kolme pääteemaa, siis runoja, nykyrunoutta, ehkä jossain määrin kokeellista runoutta, visuaalistakin. Pöly, ajan yksikkö, matalikossa kimaltavat tähdet, syvän siniselle aavikolle astuessaan, uida, siis lentää, upota pinnalle, pudota taivaalle, levitetty veden ylle kuin venepressu, sateen mahdollisuus, kuin hitaasti pakeneva, pallon ympäri, kellon ympäri, vajoava laine, laiva tarttuu pohjaan kuin uistin menetys, kuin luistimen vaimea ääni jään läpi. Lasinen sukelluskello. Ja hän kuuli ääniä, jotka jakoivat käskyjä. Perinen jäsytyntää. No parakin loistoon. Ja yössä sireenit huutavat taas. Olentoja yössä vartijoiden liekien loimussa paistatellen. Hekumoi virtaanen. Kuule laulavan palotorven. Palamaan vaan koko taivas jama. Miks
sen rauhassa itseeni saa toteuttaa. Äänet jatkoivat moittimistaan. Nämä tekijät sitten sanoivat, että kyllä sillä Rautavaara-tyttärellä pitäisi käyttää tämä käsikirjoitus. Sitten sieltä tuli vastaus sähköpostilla, että ennen painoamenoa, että hei, tämä kirja ei, mä luin niin pitkälle ja sitten mä että mitähän sieltä seuraa. Tämä kirja ei anna Tapsasta. Ei anna ainoastaan Tapsasta, sitten mä luin väärin seuraavan sanan, kivaa, mutta se olikin kuvaa. Että ei anna Tapsasta, ainoastaan Tapsasta kuvaa, vaan herättää henkiin koko 50- ja 60-luvun suomalaisen kulttuurin uudella tavalla. Mä ajattelin, että nyt tuli synninpäästö tyttäreltä, että kai tämä nyt sitten jotenkuten onnistui.